No niin, nyt jatketaan tätä akun hitsailua. Siellä on jo mä oon jo vähän aloittanut siellä. Eli mä oon laittanut kuparia alle ja sitten nikkeliä päälle. Eli mulla on täällä tämmönen setuppi, että itse tehty 12 voltin akku ja siihen sitten pistehitsikone. Kennoinahan toimii täällä Sony VTC5A. Kyllä pitäisi tulla tehoa. No niin, siinä olisi ensimmäinen puoli valmis jo. Sitten vaan seuraavaa puolta. No niin, nyt se olisi hitsattu kokonaan ja mä sitten taitan sen tosta keskeltä. Tämmönen tulee tohon väliin ja noin. Ne menee tuolta välistä ja tämä tästä taitan vielä tonne ja on kyllä vähän lähekkäin näin plus ja miinus, mutta se nyt on mitä on. Pistää vaan vähän suojaa, niin eiköhän se ihan hyvä oo. Jes, vihdoin tuli tää PMS tuolta Kiinasta, niin pääsee tätä jatkamaan. Se on ANT PMS ja 20S akulle eli 72 volttia. Tai siis 72 voltin akulle. 325 amperia 10 sekuntia. 130 jatkuvaa. Kyllä se pitäisi riittää tolle. Nyt mä oon saanut sen kiinnitettyä tommoseen vaneeriin ja about noin. Nyt on laitettu puolet noista PMS:n balansointijohdoista paikoilleen ja sitten vielä toi ylempi puoli. Joo, nyt ne on kiinni ja eipä siitä nyt mikään näteen tullut, mutta eipä sillä nyt väliä oo toisaalta. Jees, pistetään vaan sitten akku kasaan ja toi vielä pitää laittaa tuohon plussaan ja oli liian pientä tää tämmönen PVC-kutistesukka, niin piti nyt laittaa sit tommoista gorillateippiä. No, kyllä sekin kelpaa. Eipä se niin tarkkaa ole. Itse asiassa jos olisin halunnut hifistellä, niin mä olisin halunnut rakentaa tähän polykarbonaatista ympärille semmonen suojakuori, mutta tossa nyt ei ollut tarpeeksi tilaa, niin en sitä sen takia nyt pystynyt tekemään. Tähän menee ihan sairaasti tätä tinaa. Ja tämähän olisi siis kannattanut tehdä ennen kuin mä hitsaan nää liuskat tähän kennoihin, mutta mä nyt unohdin. Laitoin vielä tonne alle tuommoista lasikuitulevyä, että se suojaa, ettei tuo pääse kontaktiin noiden kennojen kanssa. Ja tähän noin kaiversin vähän tommoista uraani. Se menee tonne väliin. Hyvin. Pistetäänkö vielä yksi tuohon? No. Noin. Sitten vaan kutistesukat päälle ja
Ne on hyvät. Sitten vaan... No ei. Ja sen takia mä laitoin nää yhtä pitkäksi nämä kaapelit, kun näissä on sitten saman verran resistanssia, niin ei sitten lämpene. Tai silleen, että jompikumpi lämpenee enemmän, niin ei ole semmoista ongelmaa sitten. Ja kennot kuormittuu sitten tasaisemmin.